Joo, pannaan toi Ville puhaltaa. No niin, joo, tässä pääsee oikein niinku hommi ilmeisesti. Odotellaan, kun siellä tulospalvelu parhaillaan pistää tuloksia kasaan. Mutta täytyy sanoa, että mä kyllä tossa pikkasen pääsin vähän jo harjoittelemaan tossa välillä, mutta katsotaan, että mitä tästä syntyy. Mitäs sä Keijo sanot, jos siitä tuleekin ennätyspallo nyt? Tai sä lupaat, että ei tule. Okei. Selvä juttu. Ja siellä tulospalvelu parhaillaan valmistelee meille tuloksia ja palkintopöytä täällä sen kun komistuu. Ja palkinnothan on tosiaan hyvät. Voittaja saa 1000 euroa, kakkonen 500 euroa ja kolmas palkinto on 300 euroa. First prize is 1000 euros, second prize 500 euros and third prize 300 euros. Ja kaikki kilpailijat saavat Iittalan muistoesineen, eli tyhjän käsin ei tarvitse kilpailijoiden täältä lähteä. Sano vaan sitten ihan, koska saa ruveta puhaltamaan, niin pistetään ne ennätykset uusiksi sitten. Jos mä oikein hyvin onnistun, niin sit seuraavalla kerralla mä tuun kilpailijana tänne näin. Mä en tuu enää niinku juontajan hommia ollenkaan. No niin. Eli tää käännetään toisin päin. No niin. Okei. No niin, sitten. Oletko jo varma, että se hyydy se massa jo tässä, että me joudun ihan kovaa lasia puhaltelee tässä. No niin. Se on. Kuulemma minuutti on vielä aikaa tässä, että. No niin, katsotaan mitä tässä tapahtuu. Sano vaan Keijo sitten, kun saa ruveta puhkumaan täältä, niin. Onks siinä nyt massaa sen verran, että kuinka iso pallo tästä päästään? Kuinka iso pallo tästä päästään nyt? Kuulemma niin suuri kuin jaksaa puhaltaa, niin tästä voi syntyä, että ei oo siitä kiinni. Tarkkaa puuhaa. No niin. Ville rupee kohta puhaltaa. Tää on vielä vähän kuuma. Siitä alat puhaltaa, niin mä pidän kiinni. Anna mennä. Pyöritä. Anna mennä. Pyöritä samalla. Siitä vaan annat mennä. Hyvin tulee. Nyt nouse vähän ylöspäin sieltä ja ettei se mene pois. Hyvä, siitä annat mennä ja pyörität samalla. Hienoa, Ville tekee hienoa palloa, saa nähdä tulee ennätyspallo. On lähellä ainakin 65 senttiä, kun mitataan oikeasta kohtaa. Pallo siitä syntyi. Se on melkein kuin ilmapalloon puhaltas, mutta ei kuitenkaan ihan sama. No niin, mitataan, mittaukseen vielä, heittäkää pois toi vanha pallo tuolta, toi huonokin, heittäkää pois se. Viedään mittaukseen nyt. Kiitos. Nyt. No niin,
niin, katsotaanko ne tulee tulokseksi. Amatöörisarjan ainoa osallistuja. No niin, katsotaan. Aika vaatimaton, 4-3-8. Pallo kuin pallo.